Tervetuloa 30. lasten ja nuorten elokuvien festivaalin avajaisiin. Welcome to the opening ceremony of 30th Oulu International Children's Film and Youth Film Festival. Kuoro, jota juuri kuulimme, on Oulun konservatorion lapsikuoro. Ja he esittivät kappaleet Giacomo Puccinin kappale Turandot, La Sui Monti de l'Est. Sekä suomalaisen kansanlaulun Piupau papinkello, jonka on sovittanut Anna-Maija Sillanpää. We just heard Oulu Conservatory Children Choir. Hei, minä olen täällä yksin aivan täällä lavan edessä, mutta mulla olisi täällä yksi erittäin tärkeä henkilö mukana täällä, kenet mä haluaisin pyytää tänne mun kanssani avaamaan. Hän on odottanut tätä tilaisuutta valtavan kauan, vuoden verran, sillä sen verran aikaa on edellisestä festivaalista. Eli toivotetaan tervetulleeksi festivaalimaskotti Vilma. Please welcome festivaalimaskotti Vilma. Hei kaikki! No, Vilma, mitkä ovat päällimmäiset tuntemukset nyt? Todella suuri innostus. Minä olen tosiaankin vuoden odottanut, ja vuosi on aivan liian pitkä aika odottaa. Mutta nyt se on täällä. Ja milloin me katsotaan se Pelikaani-elokuva? No ihan kohta katsotaan. Vähän aikaa ensin jutellaan tässä vielä ja ehkä kuunnellaan vähän musiikkiakin. Nimittäin tärkeitä asioita on esiteltävänä vielä näissä avajaisissa. Nimittäin festivaalin lasten elokuvien kilpailussa on mukana 12 elokuvaa tänä vuonna. Ja viime vuosien tapaan lapsituomaristo päättää tuon kilpasarjan voittajan ja se palkinto on sanomalehti Kalevan myöntämä. The children's jury will decide the newspaper Kalevas Award. And this